Tervehdys ihmiset. Mä kävin äsken intialaisessa päähieronnassa ja nyt mä oon täällä puistossa kaffettelemassa. Ja mä oon tässä nytten tän aamun ja eilisillan miettinyt transyhteisön muhun kohdistamaa kritiikkiä. Ja nyt näyttää siltä, että yleisin kritiikki, jota ne muhun kohdistaa, on se, että mua ei tarvi ottaa todesta tai että mun sanomisia ei tarvi kuunnella. Ja nyt se, että millä ne tämän perustelee, on se, että koska mä en ole trans ja että mä en koskaan ollut trans. Ja ne perustelee nyt tätä sillä, että koska mä oon maininnut, että mulla on niin kun, tai mulla siis on ongelmia, jotka jäi diagnosoimatta, esimerkiksi dissosiaatiota ja PTSD:tä, niin nyt he vetoaa siihen, että mun transsukupuolisuus johtui mun niin kuin muista ongelmista. Mutta mä oon siis itse seurannut transblogeja useamman vuoden ajan ja on muutama semmoinen blogi, joita mä oon siis että mä oon seurannut sitä samaa blogia useamman vuoden ajan. Ja kun mä luen transblogeja joko nykyään tai kun mä luin niitä aiemmin, niin mulle tulee semmoinen olo, että siis vaikka mä nyt en voi missään tapauksessa väittää, että mä olisin joku mielenterveyden mallitapaus, niin silloin kun mä luen näitä muiden transsukupuolisten blogeja, niin mulle tulee semmoinen olo, että mä oon niin kuin maailman normaalein ja maailman tervein ihminen verrattuna näihin muihin. Koska siis heidän mielenterveysongelmat on jotakin niin kuin aivan eeppistä. Et mä oon niin kuin, vaikka nyt mun elämä ei ole ollutkaan mitään helppoa, niin mä nyt oon kuitenkin ollut niin kuin toimeen tuleva ihminen aina. Siis niin kuin toimintakykyinen ihminen. Ja eikä mulla ole todellakaan taustalla mitään niin kuin, rajumpia päihdeongelmia tai osastojaksoja tai mitään tällaista. Mulla ei ole edes koulukiusaamistaustaa, eikä perheväkivaltataustaa, eikä mitään. Joten musta niin kuin itse kunkin nyt kannattaa miettiä, vaikka siis ihan vaan tämmöisellä ajatuksen tasolla nyt sitä, että mikäli minun transkokemus johtuu mielenterveysongelmista, niin millä perusteella näiden muiden transkokemus ei johdu mielenterveysongelmista? Varsinkin jos heidän mielenterveysongelmat on jotakin ihan hirvittävän paljon syvempää kuin mitä mun on koskaan ollut. Ja toinen asia, mitä nyt siis itse kunkin pitäisi miettiä, sekä näiden ihmisten itsensä, että kaikkien heidän ympärillä olevien ihmisten, että yhteiskunnan ylipäätään, on se, että miten se transsukupuolisuus nyt ihan oikeasti määritellään. Että niin kuin, mitkä ne on ne kriteerit sille, että joku on NS oikeasti trans ja joku ei ole trans. Että tälle on pakko olla jotkut kriteerit. Et siis varsinkin kun on kyse nyt niin kuin lääketieteellisiin hoitoihin menemisestä, varsinkin nyt alaikäisten kohdalla. Et kun mä saan ihan jatkuvasti viestejä, niin huolestuneelta vanhemmilta, keillä on siis alle 18-ikäinen lapsi, joka on nyt niin kuin saanut päähänsä, että hän on vastakkaista sukupuolta ja vaatii niin kuin, sukupuolen korjaushoitojen aloittamista ja transpolille menemistä, niin meidän on niin kuin pakko tehdä semmoiset todella selvät kriteerit yhteiskunnassa sille, että mikä on trans ja miten se määritellään. Millä perusteella jonkun transkokemus on NS aito, kun taas jonkun toisen ei ole. Et mua on nyt kritisoitu mun blogin kommenteissa, YouTuben kommenteissa ja no muuallakin siitä, että mä en voi arvostella muiden ihmisten transkokemusta siksi, koska kaikkien kokemus ei ole sama kuin minun. Joo. Mutta siis sille, että kun me tehdään nyt johtopäätös siitä, että onko joku trans tai ei, niin sille on niin kuin pakko olla jotkut kriteerit, johon me niin kuin verrataan nyt sitä ihmisten kokemusta ja johon se diagnosointi perustuu. Ja no, miksi? No, just siksi, että niin kuin mun kaltaisia tapauksia ei tulisi lisää. Et siis mulla nyt ei missään tapauksessa ole tässä tarkoituksena niin kuin irvailla ihmisille, keillä on mielenterveysongelmia tai haukkuu heitä tai mitään, vaan mä nostan tämän esille siksi, koska mä oon ihan äärettömän huolissani näistä ihmisistä. Koska siis ihmisen täytyy saada oikea hoito
oikeaan asiaan. Ja siis mä tunnen ja olen tuntenut elämässäni niin paljon transsukupuolisia myös siis netin ulkopuolella. Ja nyt sen perusteella, mitä mä nyt oon näitä niin kuin trans... Siis sen perusteella, mitä mä nyt oon ollut näissä niin kuin transpiireissä ollut aktiivisena, niin siellä niin kuin todella rajut mielenterveysongelmat niin on todella yleisiä. Ja mä oon nyt huomannut tai ollut huomaavinani sen ihan siis tässä niin kuin mun ympärillä olevien ihmisten elämässä sellaisen asian, että kun henkilö saa päähänsä, että hän on trans, niin hänen niin kuin koko energia ja koko hänen ympärillä olevan hoitohenkilökunnan ja hänen niin kuin läheisten energia keskittyy nyt siihen niin kuin transsukupuolisuuteen ja nyt sitten niihin transhoitoihin, joita hän nyt ajattelee ehdottomasti tarvitsevansa. Kun taas samaan aikaan nämä hänen muut ongelmat jää niin vähemmälle huomiolle tai jopa kokonaan hoitamatta. Et esimerkiksi mun tapauksessa siis mulla ei siis ikinä diagnosoitu dissosiaatiota tai PTSDtä ennen kuin mä olin jo siis mennyt hoitoihin. Mä olin jo käynyt nämä kaikki hoidot läpi. Ja vasta sen jälkeen, kun mä itse kuulin dissosiaatiosta, niin sen jälkeen mä hakeuduin psykiatrian polille, missä mä kerroin, että mulla on tämmöisiä oireita. Ja niin kun nää nyt pätee tällaiseen ja tällaiseen asiaan, niin sitten he teki mulle tiettyjä testejä ja totesi, että joo, että tää on niin kun ihan selvää dissosiaatiota. Niin siis olisi ollut hoitohenkilökunnan vastuulla, niin osata diagnosoida tämä minusta, koska siis minä olen potilas, en mä tiedä tämmöisistä asioista, en mä tiennyt esimerkiksi dissosiaation olemassaolostakaan. Mä kuulin siitä ekan kerran niin detransitioitujen yhteydessä, silloin kun mä lähdin tutustumaan detransitioilmiön tarkemmin, ja siinä kohtaa mä olin jo käynyt kaikki hoidot läpi. Niin sit mä oon ihan äärettömän huolissani siitä, että meillä on niinku iso kasa jengiä, jopa niinku tosi nuoria ihmisiä, keiden oikeat ongelmat jää kokonaan huomiotta ja kokonaan hoitamatta, koska se kaikki huomio ja energia keskittyy nyt siihen transsukupuolisuuteen. Ja nyt kun näitä blogeja selailee, mä linkkaan nyt tämän videon tuohon alle, niin muutamia tommosia transblogeja, joita mä oon lukenut, niin voitte käydä niitä itse lukemassa ja tekemässä niin kuin omat johtopäätöksenne nyt siitä, että minkälaisia ihmisiä nämä on. Siis ne on semmoisia tyyppejä, keillä on niin kuin jopa olemassa olevaa niin diagnoosia jostakin niin kuin vakavista häiriöistä. Ja sen lisäksi he on niin kuin kuutamalla ihan täysin siitä, että keitä he on, mitä he on. Heidän niin kuin koko identiteetti on ihan täysin niin kuin säpäleinä. Niin jos sä nyt yhtään olet niin kuin maalaisjärkinen ihminen ja jos sä yhtään tunnet ihmisen psykologiaa, niin siis ihmisen identiteetti voi mennä todella pahasti solmuun, ihan siis jopa niin kuin ulkopuolisen korvaan niin kuin pienistä asioista. Et ihmisen identiteetti, varsinkin seksuaali- ja sukupuoli-identiteetti, on tosi herkkiä alueita. Ja ne voi mennä solmuun niin kuin sillä lailla, että se henkilö itse ei tiedosta niitä kaikkia asioita, jotka vaikuttaa siinä taustalla, koska hän on ensinnäkin sairas, ja koska hän ei ole lääkäri. Siis oman transsukupuolisuuden niin diagnosointi ei missään tapauksessa ole ihmisen itsensä vastuulla, eikä se ikinä voi olla ihmisen itsensä vastuulla. Et nykyään niin kun on, mä oon tosi huolestunut tästä, että nykyään niin kun transpiireissä ja ylipäätään yhteiskunnassa on alkanut vallata alaa tämmönen ajattelutapa, että niin kun henkilön oman transsukupuolisuuden diagnosointi on vain hänen vastuullaan, mutta kun ei missään tapauksessa ole. Siis siis ihmisen identiteetti ja ihmisen niin kuin mielenterveysongelmat ja se koko kokonaisuus on niin hirvittävän iso ja monimutkainen vyyhti, että siihen ehdottomasti tarvitaan ammattilainen diagnosoimaan se asia. Ja sen takia tähän aivan ehdottomasti tarvitaan yksiselitteiset kriteerit, että minkä perusteella joku on trans ja joku ei ole. Nyt musta vähän näyttäisi siltä, että tosi monet transblokkarit ja transaktivistit ja jopa niin kuin terveydenhuoltohenkilökunta on sitä mieltä, että henkilö on trans, kun hän vain nyt sanoo, että hän on trans. Ja jos joku henkilö sanoo, että hän ei ole trans, niin silloin hän ei ole trans eikä ole koskaan ollutkaan. Eli onko tämä nyt se kriteeri, että minkä takia nämä ihmiset esimerkiksi sanoo, että minä en ole trans? Koska
sanon, että mä en oo. Mutta nyt jos mä sanoisin, että mä oon, niin nyt sitten mä olisin. Mutta kun ei se mene noin. Siis mä nyt edelleen muistutan siitä, että mä en ihan oikeasti mennyt näihin niin kuin transhoitoihin turhaan. Ja mä oon ihan oikeasti käynyt transhoidot läpi, koska mä 110% uskoin siihen, että se on ainoa tapa, joka auttaa mua tässä. Ja mä elin vuosia miehenä ilman minkäänlaista katumusta. Nyt mikä mulla on niin kun eroa tohon entiseen on siis se, että mä siis en missään tapauksessa oo niin kun parantunut dysforiasta. Mulla on vieläkin dysforiaa, mutta nyt mä oon jotenkin hyväksynyt sen, että niin kun mun keho on mitä se on. Elikkä mulla on naisen keho ja mä en pääse siitä. Mä yritin päästä siitä eroon, mutta mä en päässyt. Ja mun oli niin kun pakko todeta, koska mä kävelin nyt sen niin kun transitiotien melkein loppuun saakka. Siis multa puuttuu se viimeinen jalkovälileikkaus. Mulle on tehty jalkovälileikkauksen eka osa. Niin mä kävelin sen matkan melkein loppuun saakka ja mä totesin siellä, että täällä ei ole mitään. Joten mun oli niin kun pakko vain hyväksyä nyt se, että mun keho on mitä se on. Eli se on naisen keho. Ja mä oon niin kun hyväksynyt sen tosiasian, että dysforia nyt vaan on osa mun elämää. Ja mä oon niin kun oppinut dysforian hallitsemiskeinoja. Mä oon oppinut sen, että mistä mun dysforia tulee. Ja mä oon oppinut niiden niin kuin itse ahdistavien tunteiden hallintakeinoja. Ja tämä on sellaista, mitä kuka tahansa voi niin kuin opetella. Ja mä oon joutunut siis tosi paljon opettelemaan kaikkea niin kuin tunteiden hallintakeinoja. Ja ne on tosi paljon auttanut mua. Mutta nämä on sellaista, mitä niin kuin esimerkiksi transpolilla niin ei otettu edes puheeksi, että niin kuin dysforiaa voisi jotenkin hallita. Mutta niin sitä vaan voi hallita. Elikkä niin, mä nyt vielä toistan. Vielä kerran, että mun tarkoitus ei ole irvailla ihmisille, ketkä on sairaita, vaan mä oon huolissani näistä ihmisistä. Ja sen takia mä nostan näitä asioita esiin, jotta katujia ei tulisi enää lisää. Et jotta me voitais mahdollisimman tehokkaasti välttää väärät diagnoosit ja välttää uusien katujien tuleminen. Ja että sairastuneet ihmiset sais oikeaa apua oikeaan ongelmaan. Ja jotta he ei sen jälkeen, niin kuin, jotta heillä ei enää olisi sen jälkeen niin paha olo. Koska on paljon semmosia transtapauksia, ketkä on yrittänyt itsemurhaa tai tehneet itsemurhan niin kuin transhoitojen jälkeen. Elikkä mä luulen, että nämä on just semmosia tapauksia, joissa on jäänyt nyt epäselväksi se, että mikä sen henkilön niin kuin oikea ongelma oli. Ja mulla on ollut ympärilläni niin tämmösiä nuoria transsukupuoliseksi itseään kokevia ihmisiä, joiden elämä on niin kuin aivan ilmiselvästi palasina. Ja niin kuin heidän niin kuin lähiympäristö on niin kuin ihan neuvoton, että mitä tehdä heidän kanssa. Koska jos heille vähänkin ehdottaa, että hei, että mitä jos niin kuin toi trans nyt ei olekaan se sun niin kuin pääongelmas, vaan että sulla olisi jotain isompia asioita, joita sun pitäisi lähteä käsittelemään terapiassa, niin se menee niin kuin ihan seinille. Niin täysin kuuroille korville, koska he obsessoituu nyt siitä transaiheesta. Ja sitten he niin kuin, on täysin, että he ei niin kuin kykene vastaanottamaan niin kuin ajatusta siitä, että heillä olisikin nyt jotain käsittelemättömiä ongelmia. Mä oon perustanut mun alkuperäisen Musta Orkidea-blogin vuonna 2014. Ja mä oon sen blogin alkuajoista asti kysynyt kysymyksen, että johtuuko henkilön ongelma transsukupuolisuudesta vai johtuuko transsukupuolisuus henkilön ongelmista? Ja mä jo pari vuotta sitten kallistuin sille kannalle, että transsukupuolisuus johtuu henkilön ongelmista. Ja mun mielestä nyt mitä enemmän mä tarkkailen transyhteisöä, niin sitä niin selvemmin mä kallistun tälle kannalle. Ja nyt nämä ihmiset tarvitsis jotakin oikeaa psykiatrista apua, eikä mitään kehonmuokkaushoitoja. Ja nyt, mitä nyt tulee tähän tällä hetkellä hirveän trendikkääseen tapaan ajatella, että kun nyt ihmiset sais vaihtaa sen juridisen sukupuolen, niin sit se jotenkin vähentäisi tätä NS-medikalisaatiota. Mutta kun se ei nyt auta siihen itse dysforiaan ihan oikeasti yhtään mitenkään. Ja siitä tulee ainoastaan niin kuin ylimääräistä byrokraattista pelleilyä sen sijaan, että me nyt niin kuin pureuduttaisiin sen ihmisen psykiatrisiin ongelmiin eikä ruvettaisiin vaihtelemaan jotain nimiä ja henkilöpapereita.
Ja sitä paitsi, jos henkilö on täysin dysforiaton, siis hänellä ei ole niin kuin vaikeuksia elää hänen biologisessa sukupuolessa, niin minkä takia hänen pitäisi sitä niin kuin, miksi hänen pitäisi vaihtaa se juridinen sukupuoli? Miksi sä haluat vaihtaa sukupuolta, jos sä et halua vaihtaa sukupuolta? Miettikääpäs nyt itse kukin näitä asioita, mitä mä oon nostanut tässä esille, ja jatketaan keskustelua tuolla kommenteissa. Mä jatkan nyt kahvittelua.